Moro taas. Tää jokeen päiväkirja Kotos 2. Sama päivä. Tultiin tähän Niemekkäreekeen pissille ja vähän taukoa viettämään. Ja aika mukavaa keliä näyttäisi olevan. Vilma haluaisi tai menee eka kertaa omatahtoisesti veteen tonne. Katsotaan meneekö uimaan tän reissun aikaa vai meneekö huomenna. Aika tyyntä. Lentokoneita lentelee, muutama vene on tuolla ja Starmeija harjoittelee tuolla vähän Lappiin laskuja kentälle, soraa kentälle. Mene hakemaan. Aika mukavaa keliä täällä. Jatketaan.